Mä olin syksyllä vielä ilman opiskelupaikkaa ja sitten mä rupesin etsiä jatkuvasta hausta, että olisiko jossain vielä auki tästä jostain läheltä opiskelupaikkaa ja sitten Alman tuli sieltä eteen, niin sitä kautta sitten päädyin. Mulla on ollut täällä parina aiempana vuonna kavereita opiskelee musalinjalla ja ne on vaan ympäri puhunut, että sun on niinku pakko hakea tonne, että olisi niinku sun paikka. Ihan sitten uhkasi jäädä vähän välivuosia tuolla, niin ei oikein tiennyt mitä tehdä, niin sitten se vähän jäi kummittelemaan ne kaverien sanat ja päätin hakea ja tässä sitä ollaan. Enempää sen miettimättä oikeastaan, kun kaikki tämmöiset media-alalla toimimiset ja mainosten ja pelien ja muiden tekeminen kiinnosti, niin ajattelin, että tämähän olisi aivan loistava, että tässä yhdistyy kaikki. Aivan mahtavaa, pakko sanoa heti, että siis yllättänyt siis ihan täysin, että tällainen paikkakin voi olla niin kuin tässä ihan keskustan vieressä. Mutta sitten kun mä rupesin sellaan, mitä kaikkea täällä voi opiskella, niin mä löysin matkailualan. Ja sitten kun siinä yhdistyy niin paljon kaikkea, mikä mua kiinnostaa, niin mä halusin sitten kokeilla. Täällä on ensinnäkin ihan tosi loistava ruoka. Ylivoimaisesti ruoka. Toinen on kyllä, että meillä on siis ihan tosi loistava porukkakin tuolla. Lähinnä meidän niin kuin ryhmähenki on se kaikista isoin siinä. Että kaikki on niin kuin sama tie, että no niin, nyt tehdään yhdessä. Tosi monipuolinen. Se on ikähaarukaltaan tosi laaja, mikä myös on mun mielestä rikkaus siinä porukassa. Melkein heti ekasta päivästä lähtien, niin kaikki on alkanut puhaltaa yhteen hiileen. Se on sellainen yhteisö täällä. Että ihan sama, millä alalla on, tai että tunneeko sä ihmisiä, niin sit se on niin yhteisöllistä kaikki, mitä täällä tehdään. Niin se on ollut ehkä parasta kuitenkin. Täällä on kyllä ihan älyttömiä mahdollisuuksia niin kuin päästä kaikkeen mukaan. Tää on oikeastaan melkein opiskelijakylä. Tää kaupunki on melkein itsessänsä. Tää on kyllä ehdottomasti sellainen paikka, että jos meinaa tulla sen, ettei oikein tiedä mihin jatkaa, niin täältä voi saada uusia suuntia ja toisia kokemuksia ja ahaa elämyksiä.